No niin, moi kaikki! Tällä kertaa ollaan Minecraftissa, mutta ei ole tämä normaali Minecrafti, vaan on Codecrafti. Ennemmin ollaan oltu tuossa Crafting Gameissa. Joo. Tää on siis parempi peli. Tai parempi versio Minecraftista. Päivittynyt ja muuta. Tullut kaikkea lisää asioita. Esimerkiksi, mäpä otan ne tästä. Mitä kaikkea on tullut lisää? Tänne on tullut mun mielestä aika paljonkin. No, tämä ei ole lisää, se on ollut ennemminkin. Nämä kaikki ei edes mahu. Tämmönen limapalikka on tullut lisää, se pomputtaa vähän. Mitä korkeampaa tippuu, sitä enemmän se pomppauttaa. Sitten on tullut tämmönen. Oho, tämmönen. Niin, tämmönen ja sitten vielä tämmönen. Oho. Sitten on tullut tämmönen ja tämmönen ja tämmönen. Sitten tämmönen. Nämä on tullut. Nämä on tosi tarpeellisia, käytän usein. Ja onks tänne tullut mitään lisää? Tänne ei oo vissiin tullut mitään lisää. Niin. Meinasin melkein unohtaa. Ja tämmösiäkin on tullut. Se on noita. Sitten kun menee surville. Au. Niin jos noita alkaa viskoa suhun noita potioneja. Sitten se juo itekin. Tapaan sinut, koska olet ärsyttävä. Näin. Au. Ja sitten kun sen tappaa, saa esim. Tämmösen. Heltti vähissä. Au. Tää potioni on tän niminen. Potion of Helpti juttu homma. Kun sen juo, saa lisää HP:tä. Tämmösiä tavaroita tuli edes. Plus näitä. Näitä voi tehdä niin paljon kuin haluaa. Wow. Tällaista. Tekisköhän nusta jotain? Esimerkiksi jotain taidon näytteitä. Mitä mä nyt teen? Ei. Noin. Au. Tehdään. Noin. Se on suomeksi näin. Niin. Aha. Mitäs me tehtäiskään? Jääpäs itse asiassa jopa melkein keksikin. Tehdään tommonen. Tarvin. No.
Mm. Mm, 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 mm. No tehdään vaikka joku tämmönen helppo.